Mikä sinun nimesi on? Saravut, mikä on sukunimesi? Millä luokalla olet? Leikkikoulussa. Te klule kecajua helom mara den pudwa ne mara jaloge taumune. Kysyin, mitä tapahtui ennen kuin Pyhä Henki kävi luonasi. Hän sanoi, että olin laiska opiskeluissa. Hän ei tykännyt mennä pyhäkouluun. Hän ei tykännyt ylistyksestä. Hänen vanhempansa halusivat, että hän ylistäisi kirkossa, mutta hän ei halunnut. Hän ei rukoillut. Mutta kun Pyhä Henki vieraili hänen luonaan, niin hän haluaa rukoilla. Opiskelu on nyt mukavaa. Opiskelu koulussa vai pyhäkoulussa? Nyt pyhäkoulu on todella mukavaa. Miksi? En osaa sanoa miksi, mutta kaikki on hauskaa. Mutta ennen hän ei halunnut mennä pyhäkouluun. Kotoni mä myöhäni, mäkin murki komindejani, lemmäkin mukomindejani. Ennen en pitänyt mistään, mikä kosketti Jumalaa, sillä tuntui, että sitä pakotettiin minulle. Mutta sitten kun Jumala vieraili, niin hän pitää kaikesta. Rukouksesta, kirkossa käymisestä ja pyhäkoulusta. Hän pitää siitä kaikesta. Miten Jumala vieraili luonasi? Jumala tuli alas ja itkin. Mitä hän oli tekeillä, kun Jumala tuli alas? Ensiksi hän istui kirkossa ja näki, että ihmiset alkoivat itkeä. Hän ei voinut hillitä itseään ja alkoi itsekin itkemään. Miltä hänestä tuntui, kun hän itki? Kysyin häneltä, miltä hänestä tuntui, kun hän itki, iloiselta vai suruiselta. Hän sanoi, että iloiselta. Näin, että Saravut rukoili muiden puolesta, mitä hän pyysi Jumalaa tekemään heidän puolesta. Hän rukoili siunauksia muiden puolesta. Nyt anna hänen rukoilla sinun puolesta. Amen. Tämä on, mitä hän rukoili sinun puolesta. Siunatkoon Jumala hänen elämää. Minne tahansa hän menee, Jumala anomme
Jumala, annamme, että menet hänen mukana. Jos hän näkee mitään vaaroja, mitä tulee tapahtumaan hänelle, annamme, että ajat ne pois Jeesuksen nimessä. Hän tulee olemaan siunaus monille, ja hän on johtaja. Annamme, että suojelisit häntä.